eiköhän silloin se kuulokin mennyt niin huonoksi, että ja se aikoi käydä tohtorille, että saa nähdä mitä ja koskaan se sieltä tulee. Pekka! Pekka No sieltä. Hei Pekka! No mitä se tohtori sanoi? Mitä se sanoi tohtori? Arvaatko mitä tohtori sanoi? Se sanoi niin, että se ensin tutki ja tutteerasi. Ja sitten se sanoi, että ei kun hei kun keiku ja vatsassa kakari. Semmoista se on se sinun sängyssä ollut. Ja illalla aina sanot, että vilusta, tulko minä sinun peiton alle. Ja minähän oon raukka luullut ja sillä nyt vilustaa ja tulkoon sinne minun peiton alle. Siellä se on takanapäin kyyhkinyt. Ja tämä siinä sitten on tullut. Ei vähän päästä, ei vilusta, ei tippaakaan ja painelee oman peiton alle. Ja Etkö sinä sanonut sille tohtorille, että tämähän on mahdotonta, että sinä olet 80 jo? joo, oli Saarakin 82 ja eikö pyörätti poja? Mikä ihme tuo on, jos minä tiedän vielä? No kirjoittiko se tohtori mitään lappua sinulle? No kyllähän se reseptiä? jonkun räsähtin kirjoitti, mutta minä en ole tutkinut sitä. Tutki, jos olet niin utelias ja haluat sitä tietää. Joo. Kyllä se on kuule Maria sinulle taas kuulo tehnyt Teppo. Ei täällä puhuta mitään, että heikun keikun. Täällä se on heikot keuhkot teillä. Ja sitten eikä teillä ole vatsassa kakara, teillä on vatsakatari. Kylläpä on kuule tehnyt Tepposet ja minä raukka luulin, että nyt se on kuule pahahtanut paksuksi. Ja ei kuule, sillä tohtorilla oli niin huono ulosanti, että enhän minä siitä kuule puoliakaan. Mutta tiedätkö sinä Pekka, mitä minä olen ajatellut? Herralle aika, että jos me olisi saatu se iltatähti vielä meille, niin oishan meillä vanhuuden turva taattu. Oi niitä vaippa vauvoja vielä tähän. Olisi sinä ollut hyvät olemassa.